Taas on lappuseen arvottu rasteja. Ei valita arvoa. Kasvattaja näyttää siltä, että... Tuossa nyt kato niin sinällään mitään paljon arvomista ollut, mutta täytyy sanoa, että ei sekään ollut siellä Poolin niitä kaikkein rohkeimpia koiria. Mutta se mikä niinku ehkä oli positiivista, niin noin hermot pysyi juuri ja juuri läjässä. Mutta rangottiin sitä pehmeydestä. Elikkä toimintakyky pieni. Kelkalla ottaa sen aikansa ja vaatii apuja. Pimeässä vaatii vieläkin enemmän apuja. Ja eikä sillä nyt sitten oikeastaan ole kauheasti annettavissa noihin hyökkäyksiinkään. Sitä sisäistä omstaffia sieltä löytänyt eikä lähtenyt sen paremmin terävyyksiä puolustamaan. Eli terävyys V ja puolustelu miinus. Taisteluhoppaus B. Veti mun kanssa ihan kivasti kapulaa, kunnes niin sitten otin sen sieltä suusta ja ajattelin, että otan sen siihen pehmeeseen. No enpäs saanut enää kiinni, etkä saanut sitten sinäkään. Ja sit sä saat sen vielä herkistymään siihen, mä olin enää mitään suunsa. Mutta siihen mennessä oltiin kuitenkin tuossa kakkosen peessä. No kun koomiseen näitä, kun arjessa just sille, kun vähän läpsii poskille. No niinhän ne yleensä on, mutta se on eri asia, kun joutuu esiintyyn keskellä kenttää. Hermorakenne 1P hermostuneen pyrkimyksiin, joo, kyllä sehän rupeaa viihtyyn siellä koipien välissä, varsinkin tuossa seinässä ja pimeässä ottaa aikansa ennen kuin saadaan se ryhti sen verran, että se saa itsensä liikkeelle. Mutta saadaan kuitenkin. Temperamentti plus 2 kohtuullisen vilkas, ottaa aikansa ennen kuin reagoi, että siinä on koko ajan sitä vähän sitä. Tietysti tulee osittain pehmeyden ja toimintakyvykkyydenkin kautta, mutta se, että on se temperamenttikin matala. Ja kovuus minus 2 pehmeä. Et sille jää ne asiat sillä rassaamaan ja sopii oikein hyvin siihen, että kun sä sitä vähän läpsit, niin se lakkaa leikkimästä. Et se ei nosta sitä, vaan se laskee silloin, kun se vire on niin matala kuin se on tässä kentällä. Hyvä tahtoinen luokset vastaava laukaus varmaan 99 pistettä. Kiitos.